No niin, morjesta. Mä ajattelin kertoa teille tämmöisestä asiasta kuin uniapnea. Ja tää on semmoinen aihe, että moni ei halua puhua tästä ja tuntuu, että tää on jotenkin hirveän hankala aihe, pelottava. No joo, on se pelottava, jos sitä ei hoida. Eli 2017 vuonna päätin ekan kerran, että käyn testeissä. Ja se oli semmoinen testi, että sieltä sai lääkäristä ne laitteen kotiin, mikä mittaa yhden yön aikana mun hengitysasioita ja tuommoista. Niin silloin todettiin lievä uniapnea. Ja silloin ei saa mitään konetta siihen juttuun. Ja no nyt tänä vuonna ajattelin, että menen uudestaan, että mä olin hirveän väsynyt päivisin ja avopuoliso sanoi, että kuorsaan ja no menin testeihin, sama juttu, tuli kotiin se laite, laitettiin, ensiksi tulee ne viikset, semmoinen ilmaviiksi tosta, ja mikä havaitsee hengitystiheyden ja antureita tuli tänne ja no juu, oli se vähän semmoinen outo nukkua sitten sen laitteen kanssa yön, mutta hyvällä asialla kuitenkin, että saadaan tietoa, että onko uniapnea vai ei ja onko mennyt mihin suuntaan siitä 2017 vuoden testistä, niin arvatkaas mitä. No, vaikeahan sieltä tuli, eli vaikea uniapnea todettiin ja miettikää, mun hengityskatkos yössä oli pahimmillaan 1,5 minuuttia. 1,5 minuuttia. Sehän on ihan hemmetin paljon. Ja no se vähän säikäytti kyllä, että miettikää oikeasti, että oot yhtäkkiä hengittämättä 1,5 minuuttia. Kyllä se ei ihme, että on vähän väsynyt yöllä. Tai yöllä, kun siis aamulla ja päivällä. Ja no ei mitään. Sitten kun todettiin se vaikea uniapnea, niin lähetteet lähti sitten sairaalaan ja 3 kuukautta. 3 kuukautta siinä meni, että laite tuli. Ja mulla tuli koko maski, mikä tulee tähän nenän ja suun kohtaalle. Ja yritin ja se ei vaan istunut hyvin siihen naamalle ja tuntui, että ahdisti vähän tässä mä hengitän nenän kautta vallan, niin mä yritin ja ei vaan onnistunut, niin sit mä soitin sinne yksikköön ja sanoin, että nyt on pakko saada joku juttu tähän, että teillä on niin paljon niitä maskivaihtoehtoja siellä, että oikea on löydyttävä. Ja mä kerroin heille, että mä hengitän nenän kautta. Ja nyt mä sain heti sieltä sitten mukaan nenämaskin. Ja se on tämmönen. Ja se tulee tohon. Ja voin sanoa, ensimmäisen yön jälkeen, kun laitoin tai vaihdoin tähän maskiin, niin se oli siinä. Oikea löytyi välittömästi ja tää on se mun juttu. Ja enkä mistään hinnasta antaisi konetta pois enää. Mä oon nukkunut yöt todella hyvin. Aamulla oot virkeä. Päivällä oot virkeä. Ei tarvitse nukkua päiväunia enää. Ja voisin näyttää teille vähän tätä laitetta. Niin tää on
Tämän kokoinen tulee sitten siihen sängyn viereen ja siitä lähtee aika pitkä letku. Ja miten tämä puetaan päälle, niin tämä on aika yksinkertainen. Aluksi siihen menee vähän asettelussa, mutta ja tämä pysyy muuten yöllä. Tämä pysyy todella hyvin päässä. Eli laitetaan tästä yli. Näin. Ja asetetaan tämä nenämaski hyvin tuohon nenään. Täältä magneetti kiinni. Ja täältä toinen magneetti kiinni. Otas nyt. Noin. Tämmönen. Sitten tässä on liikkuva tää nivel. Tää menee ympäri näin. Ja tämä naamalla koko yö. Tää lykkää paineen tänne nenään. Ja mä oon huomannut, että mun hengitys, kun normaalisti ihminen hengittää, niin voi olla semmoista vähän lyhyempää vetoa. Niin tässä tulee tehtyä se, että sä hengität sillä pidempään ja puhalla pois, niin tää on muuttanut mun elämän ihan täysin. Ja suosittelen, jos teillä on jotain, tai olette miettinyt, että onkohan uniapnea, puoliso kertoo, että kuorsaatte, niin menkää testeihin. Se ei ole iso vaiva. Se on iso kynnys ottaa se askel ja ottaa yhteys sinne lääkäriin ja kertoa, että on tämmöisiä epäilys, niin sieltä saa testiin 99 mittausjutun ja saatte poissulkea sitten, tai näette, että onko se uniapnea vai ei. Ja sitten siellä mukana tuli tämä kosteuttaja, eli tänne laitetaan vettä tuohon merkkiin asti ja asetetaan tonne päätyyn. Täältä lähtee tämä pois. Tämä on ihan normaali ilmakierto. Ja täällä kun olisi vettä, niin se laitetaan tonne, niin se kosteuttaa. Sä voit itse säätää sieltä, hakea sen oikein asetuksen. Eli jos sulla vähän kuivuu nenä, limakalvot, niin se kosteuttaja auttaa todella hyvin. Ja siellä on aika iso asteikko kyllä, että mä aloitin 4 ja olisikohan mulla nyt 5. Ja nyt kun on ollut ilma muutenkin vähän kosteempi, niin mä jätin pois sen kosteuttajan. Se oli varmaan 2-3 viikkoa, että mä en käyttänyt kosteuttajaa ollenkaan. Ja menee hyvin silläkin. Mutta menkää testeihin, jos tuntuu siltä. Ja ei siinä. Tää on muuttanut mun elämän ihan täysin ja enää en todellakaan anna konetta pois. Ja näillä eväillä mennään. Mutta kiitos kun katsoit videon ja toivottavasti tästä olisi joku apu sinulle, juuri sinulle, että oot miettinyt, että mitä tehdään, että pitäisikö mennä, niin ehdottomasti kannattaa mennä. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin. Moi!